Erittäin loistava päivää kaikille. Tultiin tänne pilkkipäivän viettoon tässä Hossaan ja tänään ollaan täällä tutulla Ahvenlammella, missä ollaan ennenkin käyty pilkillä. Ja tällä kertaa keskitytään noihin isoihin ahveniin ja jää tuossa parikymmentä senttiä tuossa ja 10 senttiä jäällä lunta, eli olosuhteet kohillaan. Ja se enempää höpisemättä, niin päivä on saatu hyvin käyntiin ja tehty reikkejä ja ahvenikin on saatu ylös asti, niin lähdetään kahtomaan, miten päivä lähti käyntiin. Ja tässä on heti pohjassa joku isompi kala. Sää lähtee heti tulemaan. Katto. Nyt on kiinni. Ei tämä iso. Ihme hyvin löytyy kuitenkin näitä ahvenia tässä. Tällä hetkellä, että ei kyllä. Syönnissä on moittimista näköjäänkkiä, että hyvin ottavat. Tuossa on heti lisää kallaa alle. Mutta pikkusen minusta kyllä isomman näköisyys, mitä tässä äskeisellä avannolla. Siinähän on melkein seilovaa kallaa alla. Oo, täältähän lähtee kunnon syöksyjoukki jo kahtomaan pilikkiä. Siinä on varmaan ainakin tällä hetkellä 5 kalla tuossa luottamassa. Taas tullut kahtoma. Siitä on kiinni. On kyllä ihmeen pientä kalla. Jaa, pitäisi toukkakin tarkistaa välissä. Vielähän tuo näyttäisi olevan kyllä paikalla. Ei mitään ihmeellistä kallaa kyllä tällä hetkellä tuossa alla oo. Tännähän tuo kuitenkin keli sattu ihan sopivaksi, että tosiaan tuommoinen vähän upeetto ilma nollan tuntumassa. Ja se on melkein ekaa, että tuntuu vähän liiankin hyvää löytymä ilma. Ja nyt on taas kalaa pohjassa. Yhtäkkiä tuli. Nyt on kiinni. Vähän parempi. Oo. Ja tämä on jo isompi kala tämä. Katsotaan mikä kokoinen sitä löytyy. Kato, hyvä kokoinen ahve muuten kiinni. Kunhan pysyisi kiinni vaan. Ei mitään mahoutu, mutta ihan ok kuitenkin. Semmonen 150. Onko sillä kaveri? On, nyt tullut taas toinen kala. Nyt on kiinni. Semmonen 100 grammaa. Vähän reilu. Elikkä vaijaa. Neljä piste 8 metrin näkyy vettä. Siellähän on semmonen vaikutelma, että siellä voisi olla kalaa pohjassa. Jotain pientä viivaa siellä piirtelyllä. Katsotaan. Kyllä siellä joku on. Heti noussu. Joku pikkunen. Pikkunen kala. Siellä meidän on vaan ihan viliinä käydä, kun siellä on niin paljon kallaa alla. Varmaan semmonen kymmenkunta pyörii nyt tossa. Oho.
Meni lähtee Vovankärkiä kävelemään. Liikkaa intoa. Tässä kohdassa oli kyllä samantieno kalat alla, että pelkästään tuon luottamme anturin pottiin. Heti näkyy, että siellä on jotta. Nyt kävi isompi kala kiinni. Tuli jo äkäinen tärppi. Veikkate. Parin saaramman ahven saattoi hyvin olla. Ei mikään mahdoton ahve ollut, mutta tuota pikkusen jo paremmin mitä tuossa aikaisemmin ollut. Taas tuli joku isompi tuolla tai. Kävi pukkaamassa. Eikö ota? Siinä kyllä kallaa pyörii alla. Se kun sattui se iso tulemaan tuohon vielä. Niin. Tämäkinhän se on mukava, että on sitä kallaa tuossa alla. Täällä kuitenkin ikinä, että milloin se iso jypsähtää kiinni, niin se on mielenkiintoa. Mielenkiintoa on paljon tuossa touhussa, niin se on aina mukava. Kokeillaan uudella maolla. Sieltä heti lähtee joku kahto, mutta melkoista vaan tekihyttäkin itse asiassa. No niin, nyt on kiinni. Hei, nyt on parempi. Nyt on isompi. Nyt on iso. Jos tuo on ahveni, niin tämä on iso. Tämä on iso kala. Nyt on iso. Jos on ahveni, niin tämä on kyllä ihan oikeasti iso. Oi. Nyt on iso ahve. Oi. Melekonen möllykkä. Huhhuh. Voi jestas. Tämä on komme. Voi jestas. Ai. Se on yli puolikilonen ahve. Aivan mahtava. Vitsi, tää tuntuu mukavalta siiman päässä. Kyllä se pulssi alkaa paakuttamaan, kun tämmönen on kiinni. Oi että. Käet vaan tärissä jo. Tuntuu, että yli kilonen oli kiinni, niin aivan pulssi paukuttaa kuin viimeistä päivää. Ai. Huhhuh. On se komien näköinen. Ja hirveän mukava siiman päässä, kun tuntuu, että niinku lähti siima ihan jo viemään ja tuntuu, että mihin se takertuu se kiinni. Niin. Oi että. Otetaan tällä kertaa ihan tästä ruokakalaa mukaan. Tämä on semmonen varmaan tosiaan viien saaramman kalaa kyseessä. Niin tästä ruokakalaa mukka ja jatketaan pilikkimistä. Hei, nyt on isompi taas. Isompi ahve. Katoohan, lähdepä karkka. Jo niin, nyt niinku on minun mielestä mahdollisuus. Semmonen 150-200 taas. Vähän liikaa. Syönti on nyt kyllä hyvä, että Tomi tuossa just hopeutti, että ei oo ennen tämmöstä syöntiä täällä ollutkaan. Ei oo kyllä ollutkaan niinku ihan oikeas. Mutta 250 grammaa tässä on ihan hurumykki tässä lammessa, että kerran kesällä niitä tuli, niin hovi sanoi, että jos alkaa niitä löytymään, niin hyvä on. Mukava se joskus onkkikin, kun syöpi eikä tarvitse tyhjää onkki. Nyt kävi taas. Nyt tuli vähän taas semmonen vähän isomman tuntunut, parista grammanen varmaan. Nyt on taas pieni. Jännä, että joka reijällä menee näitä kaloja. Tämä on kyllä harvinaista herkkua.
näille vessille. Tottunut siihen, että ongittaa yhden kalan päivin. Taas ei oo iso. Virran irtosi. Olisiko ollut semmonen 100 rammanen? 150. Nyt on kiinni. Rammaa täynnä. Tässä on niin vähän syvempi kohta, vaikka ei ole tuohon rantaan kuin semmonen 30 metriä, niin tässä on äkkiä se 3 metriä, 3,5 metriä vettä. Ihan niinku hei, niin hyvin, että sopii kalaihin uimma. Kyllä, hei nyt on parempi. Nyt on parempi kala. Nyt on parempi kala. Kato tähän. Pistä siihen mallin tässä hantti, että tämä on kyllä pakosti yli 200 rammaa. Katohan, kun pitää antaa siimaa jo ihan. Jospa se pysyisi kiinni ainakin, että nähtäisi sitä mikä se. Nyt on hyvä kalapoja, sen mä sanon. Jos on ahven, niin ei oo kyllä ihan pienimmästä päästä. Ahvehan se on. Voi pojaa, tämä on muuten hyvä kokoinen ahve. Oo. Kahtokahan pojat mikä ahve. Se on kyllä äkkiä voipi sanoa, että semmonen 0,5 kiloa. Puoli killoa, että oikein hyvä ruokakala. No niin, se kello lähestyy 30 minuuttia ja pikkuhiljaa alkoi tuo syönti heikkenemään tuossa, niin päätettiin tulla tähän lyhyelle ruokatauolle ja hörppästään tästä vähän lämmintä ja pikkusen laitetaan leipää tuonne kohti mahalaukkoa menemään ja ruvetaan sitten vielä kokeilemaan noita vanhoja reikkiä ja sitten tehdään joku uusi reikä tuonne vielä jonoon jatkoksi, niin katsotaan miten se tässä tilanne alkaa kehkeytymään. Niin. Miten se Tomi miettii tälle päivää vielä? Mikä on suunnitelma ja miten on tähän asti mennyt päivä? Niin oikein, niin komiat ahvenet kyllä onnistuttiin molemmat saamaan. Että voipi sanoa, että odotukset on jo siinä suhteessa täytetty. Ja katsotaan mitä sitä vielä onnistuttaa tälle päivää saamaan, että se on kaikki on vielä mahdollista, vaikka syönti vähän heikkenikin, mutta melkein voisi olla sillä tavalla, että nyt kun tää yhtä lahukkaa ollaan tässä aikalailla pommitettu, niin voitais lähteä pikkusen tuonne keskemmälle vesialuetta, että siellä joskus on jotain havaintoja ahvenista ollut, niin siitä olisi ihan hyvä kohta varmasti kokeilla, että mitä tällä hetkellä siellä näkyy, niin melkein sitä kohta olisi kopaastasi ainakin. Kyllä. Kahta mitä siellä kohdassa olisi. Kyllä, mutta syyhän ekana, niin katsotaan sitten mitä tapahtuu. No niin, nyt on ruokataako pietty ja ruvetaan kopimaan tosiaan niin vähän eri kohtaa nyt. Vähän eri kohtaa. Olisikohan tuolla olisi jopa kalaa alla. Ei sitä täysin pois sulettu. Taittapi olla. On tässä joku kala alla. Tässä on vähän matalampi. 1,7 metriä. Ei ollenkaan syvää kohta kyllä. Melko tommonen
usvane ilma. Entä näkyykö kameralle vaan? Oikein nyt tämmönen tämmösen kunnon usvan pukkasi. Näkyvyys on melko huono tänne pitkälle kuin kahta. Niin. Ei kauempana puun latvojakka enää erota. Taas on ihan mahdottoman pientä ahventa tässä. Kyllä tuossa luottamassa vipiinää näkyy, että kyllä siellä kallaa on, ei kyllä tällä hetkellä en kyllä erota, että yhtä semmoista isompaa siinä olisi. Kopasta ihan pikkusen aikaa ja otetta uutta reikkiä. Hei, nyt on parempi kiinni. Katsotaan. Oi. Körmelö. Sehän on toista sattaa ramma. Melkein jää ihan huomaamatta, että kala on kiinni. Hemskuta viekkä. Katsotaan, saiko minä sitä minkkiä näköistä otetta. Se on semmonen parin saaramman raitapaita. Ja sehän hairastui tähän meikäläisen punaisen morriin. Tuon näköinen. Tuli kyllä vähän jopa huomaamatta tuo kala, että ei olisi näyttänyt tuossa luottamassa kovin isolle tuo kalaa näyttö. Niin. Jees, sepä alkaa päivä olla purkitettuna ja kotia koheen lähetti huristelemaan nyt. Alkaa tosissaan jo pimmeä olla. Ruokatavon jälkeen sinne, mitä päiväseltä piettiin siinä, niin sen jälkeen me lähdettiin sinne keskemmäksi lampaa kokeilemaan kalapaikkoja, mutta sielläpä se oikeastaan kala oli hyvinkin pientä, että sitä isompaa kalaa ei oikeastaan siitä keskemmältä sitten löytynyt. Joo, ja tosiaan sitten se päivä saldoa mietitään, niin 2 semmoista 1,5 kilon kallaa saatte ylös ja olisiko 50 semmoista 250 raman ahventa ja muuten oli semmoista pienempää silippuun ahvenet ja joitakin hyviä näyttiä Tomilla oli siinä keskellä päivää ja ehkä siinä lyhyt on pilikkipäivä ja pitää yrittää käyttää tehokkaasti tuolla aina kun toimii eli pimmästä pimmääseen niin yritetään aina hyödyntää ja ehkä siinä kiitos kun katsot videoon ja jos tykkäsit videosta, niin katoahan jatkossakin ja painahan peukkoon. Ja jatketaan sitten seuraava pilikkijakson merkissä. Ei muuta kuin se on moro.